Juon jallua ja mesonilla hei hei. Vitunen mä kyselee missä on JJ. Pillu magneetti, onko mun baby? Kähmiruotiammi laivalla ne sano nei. Älä rupe lampaile susi hommissa. Mä en ussi, tote pusi hommissa. Pitäkää naurettavat blingit. Mun riimit pistää silmään niinku Boratin stringit. Näytän keskariin vittu irvistelen. Mun idolini on Lemmy Kilmisteri. Ja on sikalestissä. Jätän teidät kalpeeks niinku homo HIV-testissä. Tipon alla kuki vittu hiukset täissä. Heitä tiisiä kiinalaisissa häissä. Mitä sitten? Mitä vittu sitten? Teen mitä halun, päätän kaikesta itte. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku Ricky Sortsalla napkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku talvisodassa tarvitti rokkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Ota koppi on granaatti ilman safkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Teillä melkein on mut ei sitten vittu ottaa. Ai jaa, sä et uskalla vai? Ai jaa, sä et uskalla vai? Homma pyörii, puuttuuko ratasko? Silti mun setit kuumottaa kun tabasko. Tai oikeastaan se polttaa kun herpes habanero. Petri on vitun tahditon tabanero. Seuraavassa elämässä muutun kännikalaksi. Jos sä oot stara, mä oon koko vitun galaksi. Jos tiedä bileet mennään kuoppii sitten. MS alkoi näyttää hyvälle 5 tuoppii sitten. Vaikka en tuu känniin vilkasta. En oo gynekologi, mutta voisin vilkasta. Mitä sitten? Mitä vittu sitten? Tee mitä haluun, päätän kaikesta itse. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku Ricky Sortsalla napkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku talvisodassa tarvitti rokkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Ota koppi on granaatti ilman safkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Teillä melkein on mut ei sitten vittu ottaa. Ai jaa, sä et uskalla vai? Ai jaa, sä et uskalla vai? Petrin elämän asenne ja motto on kokeilen kaikkea. Joukossa voi olla hyviäkin. Kirkkoveneitä, tiukkoja syviäkin. Oon poltanut kaikkea, koiran pukepäreitä jyviäkin. Perseen nuoleminen on turhaa. Kokeilen kaikkea paitsi homostelua ja itsemurhaa. Kaikkeen pitää olla ilman kattoa. Parhaat pillut jää nussimalta jos naamaa kattoo. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku Ricky Sortsalla napkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku talvisodassa tarvitti rokkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Ota koppi on granaatti ilman safkaa. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Teillä melkein on mut ei sitten vittu ottaa. Ai jaa, sä et siis uskalla vai? Ei kai syö sitten mitään, sä uskalla. Malotetaan tästä. Te ihmiset ette tajuu miten tyhmiä te olette, kun haukutte aina tuksua. Heti jos netissä näkyy niin kuin nimi tuksu, niin alkaa järjetön luonheitto. Eikä se ole edes kunnossa. Siis te olette paskoja. Jättäkää tuksu rauhaan. Ei.